Tuma syntyi tää. Se oli paikka tuhoava. Lumatta jatkuin jättiläiset täällä juoksiva. Se oli karhu. Ne sotki vaan ja ne sotki vaan. Ja tuli vuoret. Anna mennä! Ja tuli vuoret. Apuun käynne saiva saatana. Vielä edistymättä jatkuu vankilaan. Aakas näin jo. Ja tuma luotin niin. Voi juma! Seus tää nyt kasekon. Ja vaikka ehkä mahdotonta, totta se on. Vahva. Viimeksi olen nähnyt näin paljon rakkautta, kun Narkissos hoitti Norfeuksen. Poikani puolesta haluan kiittää teitä kaikkia upeista lahjoistanne. Katsotaan, jospa niin vähän siinä tuskaa. Sitten ripaus tuskaa. Hänen nimensä on Lävika. Ja hän on sinun. Aro?